Terve! Se on 26. päivä huhtikuuta ja ei kun maaliskuuta. Ja tultiin, kello on nyt jo 4 iltapäivällä, tultiin katsomaan nyt vasta verkot. Onko se pari päivää kalauin? Sain muuten viime viikolla komian majava. Uros majava. Oli kamerakin kyllä mukana, mutta oli niin pimmeitä joku se tuli siihen, että ei siinä saanut mitään selvää, niin siitä ei videota ole, mutta kuvan muodossa näette sen nyt tuossa, niin tuota. Mutta oli kyllä komia. Nahka on nyt suolassa ja kallo on vetyperoksidissa. Se on vähän muistoja tuossa. Taija olla Nelli ekaa verkossa mit. Nelli, tulehän kahtumaan alapäin. Pap, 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 pap. Ah. Niin on lokki. Ei oo. Joo, se oli tyhjä, niin katsotaanhan kohta toinen. Onko lokki? Onko? On! On! Muutama lokki tässä avannollakin. Ollut ihan ympäriinsä näitä. Seuraava. Seuraava kerran tullaankin kahtomaan pääsiä. Tossa on kyllä semmonen kohta, että näinköhän olisi alapaarissa. Vai onko tänne jäänä sotkuja? Oliko sä viimeksi itäksi? Oli. Ei ole näin snell. Joo, kyllä se sen oloinen oli. Kun nostetaan alapaula, niin selvitetään samalla. On sit pääsiäiseksi peli pelattu otolliseksi. Ois nyt edes kuhaa mikä siellä allalla, eikä mikään lahnan lippu. Vai mitään näitä? No ne. Kato Nelli, mitä sieltä tuli. Kasa. Mikä se? Kasa. Kato. Herra, aika on yli 3 kiloa kuhaa. Tähän tassu. Nelli, tähän tassu. Tähän tassu nyt. Tässu tähän nyt. Ei malta. Pappa kekkalikan ja puhu. Onko mies? Mut joo, myö irrotetaan nää ja selvitetään verkko. Ne katsotaanhan sit vielä viimonen vielä, kun siellä olisi jotain. Kuhat tuli. Elä, laita. Kato, onko lahnallittu? On. Onko Nelli lahnallattu? Jippii! Lokitsee. Jippii!
tuli ihan sennelli sieltä. Ei kyllä tunnu kuule. Mitäs siihen Nelli sanot? Ei tunnu se tässä verran. Ei sano Nelli mitään. Joo, ei tässä kuule nyt. Ei anna yhtään sen tuntusta, että ois kalli. Ees alapaalassa, mut suottahan sekin yllätti. Olihan tuo melkoinen yllätys tuo lahmakin. Ei potkina yhtä. Ei siellä on mitään. Ei jo. Jes, kahataanhan paljon tuo paino, tuo isompi. Kolme kiloa 120. Oikein komia. Komia kuhan juttu. Ei muuta kuin palataan pääsiäisenä asialle ja kiitoksia tästä ja morjesta, moi.